Moi. Pursua on hyvää mieltä. Mä halusin kuvata tän, koska mä olin äsken tulossa salilta kotiin. Mä olin ratikassa ja mä silleen vaan mulla oli katse lepäs silleen ulkona. Mä katsoin ikkunasta ulos ja mä kuuntelin musaa samalla. Ja sit mä näin, kun siellä vähän matkan päässä kävelytiellä siellä oli aikuinen ja pieni lapsi, jotka käveli samaan suuntaan, kun se mun ratikka meni vähän mun eellä. Ja niillä oli, mä en tiedä mitä ne oli toisilleen, mutta mä sain semmoisen kuvan, että se oli lapsi ja vanhempi. Oletan, mutta en ole varma. Mutta joka tapauksessa niillä oli sellaiset lelumiekat, vähän semmoset pehmeät miekat. Mä muistan, että mullakin on ollut semmonen varmaan pienenä. Niin sit ne vaan silleen huito niillä toisiaan ja käveli samalla, ja sit se lapsi nousi kävelee sellaiselle kivetykselle, missä oli sellaisia kiviä ja mulle vaan tuli siitä ihan tosi jotenkin hyvä mieli silleen siinä hetkessä, kun mä todistin sitä. Ihan vaan, että mä istuin siinä ratikassa ja katsoin sinne ulos. Mä en muista, milloin mulla olisi viimeksi tullut jostain tollasesta random hetkestä jossain ulkona, mitä mä oon todistanut, niin noin tolleen hyvä fiilis. Ja mä tulkitsin sen tilanteen niin, että niillä ainakin oli myös hauska ja niillä oli myös hyvä mieli. Ja siitä vaan tuli tosi lämmin tunne. Että pitää muistaa, että kannattaa katsoa, kun matkustaa millä tahansa julkisella. Kannattaa katsoa ulos, koska sä voit nähdä vaikka mitä näköjään. Tai siis voit nähdä vaikka mitä hienoa ja ihanaa. Joo. Moikka.